Uudet hauskat Suomi-emojit on nyt käytössä tämmöisissä jääkaappimagneteissa. Eli tämä on keraaminen pullo, noin 10 senttiä korkea, 3 senttiä leveä suunnilleen ja siellä takana on 2 magneettia. Pullossa on korkki ja kun korkin aukaisee ja tässä on tämmöinen helmi, puuhelmi somisteena ja sieltä vaan vedetään pulloposti esille. Tämän kokonaisuuden nimi on Pullopostia Suomesta. Ja täällä on sitten täällä rullassa, tämä kun aukaisee, niin täällä kerrotaan, että mikä tämä emoji on. Englanniksi lukee, niin kuin tässä esimerkiksi on kertomus The Sauna Feeling on täällä. Nämä on näitä maabrändin Suomi-emojia. Ja näihin on tietysti luvat saatu ulkoministeriöstä, että saamme käyttää näitä. Ja valmiina on tällä hetkellä nämä saunojat, mies ja nainen. Ja sitten on kalsarikännit. Ja siinäkin on mies- ja naisvaihtoehdot. Ja koska kalsarikänni varsinkaan, niin sehän ei aukea ulkomaalaisille mitenkään, niin sielläkin on sisällä sitten tämä Suomi-brändin mukainen englanninkielinen kertomus. Ja näitä tulee sitten lisää erilaisia vaihtoehtoja. Nyt niitä on myös valkoisena pullona. Ja jos kiinnostut näistä hauskoista matkamuistoista Pullopostia Suomesta, ota yhteyttä Kaija Sainio 0440 150720. Kiitos, hei!